Mä tiedän, mitä sinä haet, että mikä siinä on taimaalaisessa naisessa. Taikka minkä takia sinne menee. Niin kuin moni muu kivuuta kysyy. Niin on niin helppo rakastua. No ihania, kivoja ja mukavia. Voiko se olla, että taimaalainen nainen on ainoa, joka suostuu siihen? Siihen senlaiseen parisuhteeseen, kuin mitä se on ollut Suomessa aiemmin? Ei pidä paikkaa. Mulla on Suomessa ollut paljon kulenöörempiä ja paljon, jos osin halunnut alistaa, mutta eihän minä halua alistaa. Mutta sun ihan pieniä suhteessa sä oot aina johtaja. Sä oot loppupelissä aina johtaja. Ei varmasti ole. Mutta sä oot aina se, koska sulla... Kuulepas, kun tuot näkemään siellä. Joo, mutta vaikka siinä tapahtuisi pinnallisesti mitä, niin silti siellä on se pohja, että sulla on aina se valta. En minä mikään diktaattori kuitenkaan.